Terve, terve! Kaikki katselijat ja kuuntelijat, tervetuloa Futukästiin. Mun nimi on Isak Krautio mä oon teidän juontaja tänään. Tämä jakso on tuotettu kaupassa yhteistyössä Paltan kanssa, joten kiitos siitä Paltalle. Ja mennään sen pidemmittä puhetta suoraan jaksoon. Tässä jaksossa meillä on vieraana Etlan tutkimusjohtaja Jyrki Aliyrkkä. Tervetuloa Futukästiin. Kiitos, kiitos. Ja elinkeinopolitiikan johtaja Paltalla Tatu Rauhmäki toistamiseen Futukästissä. Kiitos, taas. kiva olla taas. Eri studiossa, mitä mieltä tästä meidän uudesta studiosta? Tämä on ihan mieletön verrattuna aikaisempaan, tai oli aikaisempikin hieno, mutta Kyllä. onhan tässä niinku fiilistä, kun mennään niinku vuosisataa ja puolitoista vuosisataa varmaan taakse rakennus, rakennuksessa. Kyllä, ja se kaikki YouTubessa miettii varmaan, miten niin uusi studio, tämä on täysin samanlaista kuin tuo teidän aikaisempi, mutta luottakaa meihin, niin me ollaan uudessa studiossa, joka näyttää hienolta paikan päällä. Mutta joo, mennään itse jaksoon. Tää lyhyt esittely, mä annoin niitä tittelit, mutta mitä te oikeastaan teette työksenne? Jyrki, sä voit aloittaa. Joo, oh, mä teen tutkimusta, haen siihen rahoitusta ja sitten on aika paljon erilaisia tilaisuuksia, pyydetään esiintymään jossain, eri, mitä erilaisimmissakin yhteyksissä sitten on haastatteluja eri puolilla. Voisi sanoa, että toisin kuin ehkä monet luulisivat, niin kun tekee tutkimushommaa, niin yleensä mun päivä menee ihan, mä en niin aamulla tiedä, miten se päivä tulee menemään. Että se ei ole mm. ollenkaan semmoinen, että okei, nyt menen tuonne toimistolle ja mä tiedän, mitä siinä päivän aikana tapahtuu. Mm. Yleensä ei tapahdu, niin siinä tulee jotain yllättävää, mikä, mikä on mun mielestä kiva, koska se pitää itse jotenkin vireessä. Mm. Kyllä. Mut tuli pieni bläkäri. Sanoinko mä, että sä olit Etlan tutkimusjohtaja? Kai mä sanoin oikein. joo, sanot. Hyvä. Okei. Okay. Mitä sä tutkit siellä? No, uh, nyt teemoja on moniakin. Usein ne on liittynyt jollain tavalla Yritysten kansainvälistymiseen, globalisaatioon, arvoketjuun ja tällä hetkellä nyt sitten niin tässä oikeastaan saman sateenvarjon tavallaan alla on nyt tämä muuttunut maailman tilanne, tilanne, siis geopolitiikka, mm. geotalous, missä nyt tuntuu siltä, että että kansainvälisesti toimivien yritysten toimintaympäristö muuttuu enemmän kuin mm. moneen kymmeneen vuoteen. Arvoketjujen de-risking ja muuta. Joo, puhutaan asioita arvoketjuista, sitten omistuksesta, omistuksen kansainvälistä. Sellaiset asiat, mitkä ei ollut millään tavalla tapetilla tuossa kuusi vuotta. ei tarvitse mennä niin kauan tos. neljä vuotta sitten. Mm. On paljon sellaisia asioita, mitkä tulee niin kuin meille, jotka tosissaan on ihan tästä kulmasta uusia. Mm. Ehkä me osittain päästään vähän puhumaan niistä tässäkin jaksossa. Katsotaan. Tato, mitä sun hommat, näyttää tällä hetkellä? No, me vedän siis elinkeinopolitiikkaa Paltassa. Mitä se työ on, niin se on lähtökohtaisesti vaikuttamistyötä tietysti. Eli me yritetään Jesiä meidän, me edustetaan kuutta isoa päätoimialaa, niistä iso liikennelogistiikka, mutta on paljon muitakin siis palvelualoja, joita me edustetaan. Ja me pyritään tietysti niin kuin sitä, että ne Menesty, ne meidän jäsenyritykset ja yhteisöt menestyisivät mahdollisimman hyvin. Eli tehdään vaikuttamistyötä lähinnä tietysti niin kuin ennen kaikkea hallitukseen, eduskuntaan, ministeriöihin, EU-hun, lobbaamista, mm. Eteläranta kympistä käsi. Kyllä. Jep. All Itse jakson aiheeseen, joka katso teema tässä, on, tota, on palveluvienti. Otan ihan peruskysymyksestä. Mitä palveluvienti on? Tätä. Mä ehkä annan tonne, koska niin kuin mun mielestä mä luulen, että tuolta tulee semmoinen kattava vastaus ja mä katson sitten vähän meidän näkökulmasta sitä. Great, hyvä. Jyrki. Palvelu tai palvelu tuonti sitä mun molemmat on tärkeitä. Joo. Siis ne, se, on niin kuin jollain tavalla jonkun aineettoman, kansainvälistä kauppaa jollain aineettomalla. Mm. Et ajateet, verrattuna siihen, niin kuin, että tavara on joku fyysinen esine, olkoon se mikä hyvänsä, ja palvelu taas on joku, jonkunnäköinen suorite, mikä nykyään voi olla tietenkin digitaalisessa muodossa myöskin, mutta se on, siihen liittyy se aineettomuus. Se voi olla liikenne, niin kuin kuljetuspalvelua, se voi olla softaa, mm, moni konsultointia, markkinatutkimusta, aika semmoinen sekalainen seurakunta, mutta yhteistä sillä on jollain tavalla aineettomuus. Okei. Okay. Mun seuraava kysymys olisi nimenomaan ollut, että miten tavaravienti ja tuonti eroaa palveluviennistä ja tuonnista, mutta se on se aineellisuus ja aineettomuus, toisin sanoen. Se, just, näin, just näin että se aina tavaravientiin liittyy joku, jotain fyysisesti viedään yhdestä paikasta toiseen paikkaan. Okei. Okay. Si tavallaan niinku just näin, että niin on monenlaista lähtökohtaisesti niinku se, mikä kasvaa, huomattavasti tavarakauppaa maailmankaupassa niin kuin nopeammin on juuri digitaaliset palvelut. Hmm. Ja tota, sitten jos mietitään niin kuin tämmöisiä vähän perinteisempää palveluvientiä, vaikka palveluvienti näkökulmasta, niin matkailu tai liikenne logistiikka on sitten niin kuin sen tyylistä, että kuljetetaan jotain tavaraa paikasta toiseen, eikö niin meille tulee vaikka auto Saksan tehtaalta, niin joku tuo sen tänne ja tuodaan eri väline ja joku huolehtii sitä ja se on palvelua, se on logistiikkaa, eikö näin? Sitten on henkilöliikennettä, vaikkapa matkailija tulee Suomeen, niin se on palveluvientiä, eli se tuo meille rahaa. Sitten kun me lähdetään taas tuonne niin vaikkapa välimerelle tai jonnekin muualle mm. Pariisiin katsomaan Pariisin kevättä, niin tota, se on palvelutuontia. Mm. Eli me viedään silloin Ranskaan omaa massiamme ja tavallaan kulutustamme. Niin eli tämä on vähän niin kuin sille että se kuulostaa siltä, että kun me mietitään, että palveluvientiä on Suomeen tuleva, kun yleensä Suomesta lähtevä tavara on sitten vientiä. Niin just, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Tuo oli ihan itse asiassa aika hyvin hahmoteltu, mullakin oli ollut, mä huomasin itsessänikin semmoisia ennakkoluuloja tai ennakkokäsityksiä, että se ei ihan näin mene, mutta joo, kyllä. Ö, Jyrki, sanoit jotain, mikä kuulostaa tosi itsestäänselvältä, että palvelutuonti ja vienti liittyy toisiinsa. Se on tietenkin kaunein symmetristästi sanottu, mutta mitä sä niin oikeasti tarvitat sillä, miten ne liittyy toisiinsa? Re No, oikeastaan ehkä voisi ajatella kansatalouden kannalta, Joo. että mi mihin me tarvitaan ylipäänsä vientiä. Usein sitä, se ajatus itse asiassa me ei mene yleensä ihan oikein. Kun se, mihin yritys tarvitsee vientiä, se haluaa kasvattaa liikevaihtoa ja sitä kautta voittoonsa. Mutta ei, ei kansantalous maksimoi liikevaihtoa, yritysten liikevaihtoa. Ei, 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 ei se ole niin kuin mitä ajatellaan, että tätä kansatalouden pitäisi tehdä. Mutta me tarvitaan vientiä. Erityisesti niin kansantaloudessa. Erityisesti sen takia, että me voidaan tuoda jotain. Et meidän ei kannata kaikkea tehdä itse. Vaikka me osattaisiin tehdä, niin meidän ei kannata tehdä. Jos mä annan esimerkiksi siitä, että meistä aika moni käyttää vaikka Microsoftin Wordia, Excelia tai PowerPointia. Voi olla, että kannattaa niin kuin meidän käyttää niitä sen sijaan, että me pannaan taas tuotekehityksestä esimerkiksi 5 miljardia euroa siihen että kehittäisi tekstinkäsittelyohjelmaa tänne. Ei varmaan kannata, vaan kannattaa ehkä. Voi olla, se. Ei ei, voi olla, että ei pärjättäisi. Voi olla, että ei pärjää voi olla, se olisi paljon huonompi. Tai sitten se ei ole yhteensopiva mm. kuin kanssa. Eikö kannata ostaa se mm. muualta? Ja sitten me, me halutaan ostaa, mutta me tarvitaan jostain massia, millä me maksetaan se. Ja se vienti on yksi, millä sitä sitä voi muun muassa maksaa. Että se niin kansantalouden näkökulma on vähän niin kuin toinen. Kun sitten yrityksen näkökulma. tämä usein ei, ei ole mitenkään kristallinkirkasta. Kyllä. Jep, kaikki, kaikki taloustieteen peruskurssin käyneet tietää tämän suhteellisen edun periaatteen, josta sä tässä puhuit. Eru, ero, se mitenkään ö, tavara tavaraviennistä ja tuonnista? Onko tota palveluviennissä ja tuonnissa mitään erilaisia taloustieteellisiä dynamiikoita, mitä pitäisi pitää silmällä? Ei, ei, siinä, ei siinä periaatteessa ole, että siihen ehkä jotain rajoitteita voi olla erilaisia. Tarkoitan esimerkiksi sitä, että osa palveluista on yhä sellaisia, mitkä on niin kuin pakko kuluttaa ja tuottaa samaan aikaan ja samassa paikassa. Ne on niin paikkaan sidottuja. paikkaan ja, ja niin. aikaankin sidottuja. Ja, niin. Esimerkiksi, niin, on, vaikka jotkut henkilökohtaiset personal trainer, hieronta, mikä tahansa tämmöisiä hyvinvointipalveluja on sellaisia, että ne on aikaan ja paikkaan sidottuja. Mm. Toki, toki, digitaalisuus vähän muuttaa niitäkin, että et kaikki voi etänä antaa, tai vaikka koulutus, mutta digitaalisuus niinku, muuttaa asioita, mutta edelleen osa palveluista on joko aikaan tai paikkaan sidottuja, mm. ja tavaroista lähtökohtaisesti tavara voidaan tuottaa eri paikassa, kun se, kulutetaan, tämmöisiä niinku, ero, eroavaisuuksia siellä on, mutta ei siinä ja tuonnin kannalta niinku periaatteessa niin tai se dynamiikan suhteen on eroja. Niin just, kyllä. Digitaalisuus on tavallaan justi räjäyttänyt tavallaan tämän niin kuin palveluviennin ja tuonnin ja palvelujen maailmankaupan, että kun se, on, se ei ole enää samalla lailla paikkaan sidottua, sidottua, että siellä pitää olla ne kädet tuottamassa sen palvelun sillä hetkellä juuri, vaan niin kuin se voidaan toimittaa alustojen kautta tai jonkun muun kautta, kautta sinne niin kuin maailman toiselle puolelle samassa siinä hetkessä. Hmm. Niin tavallaan se on niin kuin se driver, joka on niin kuin tämän maailmankaupassakin, kun katsotaan, niin se on se driver, joka a kasvaa kaikkein nopeiten, niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, hmm. mutta myöskin se, joka on niin kuin merkittävästi boostannut sitä palveluiden kauppaa. Just. Mitä muita esimerkkejä palveluiden viennistä on? Miten sitä konkreettisesti viedään? Se vähän jo vastasit sillä sun skitsofrenia vastauksella siihen, mutta näin niin kokonaisuudessaan. Sitähän voidaan viedä, niin kuin palveluja voidaan viedä monella eri tavalla, eikö Joo. näin, että niin kuin digitalisaation kautta tai jonkun alustan kautta se voi tapahtua. Se voi tapahtua fyysellä läsnäololla siellä, hmm. eli vaikkapa palvelu, jossa asennetaan vaikkapa kaapeleita maahan sanotaan itäisessä Euroopassa EUn tuella tai EU osittain rahoittamana, vaikkapa suomalainen yritys lähtee toteuttamaan voittaa siellä sen julkisen, vaikka julkisen hankinnan ja sitten toteuttaa sen kaapeleiden vetämisen sinne maahan, maahan ja joku muu tuottaa sen tavaran, mutta me tuotetaan tavallaan meidän suomalainen yritys vaikka tuottaa sen palvelun sinne, että se tapahtuu näin. Mm. Uh, sitten on tietysti niinku perinteiset liikennelogistiikka, joka me varmaan helposti ymmärretään. Kaikki kumipyörillä mm. tapahtuva, kum, vaikkapa rekka, rek, rekalla kuljettaminen tai aluksilla tapahtuva merikuljetus tai lentoliikenteessä tapahtuva rahti tai henkilökuljetus, et niinku sinänsä niinku se on aika helppo ymmärtää ja samaten sitten varmaan tuo matkailu, paitsi se, että niinku kumpi on vientiä ja kumpi on tuontia saattaa mennä helposti sekaisin, mm. et on monia reittejä, millä niinku palveluita, palveluita liikutetaan, mutta siinä on niinku kaksi, että se voi olla joko digitaalinen, tavallaan niinku aika helppo että se voi olla digitaalinen palvelu tai sitten se voi olla niinku paikalla oleva palvelu, tavallaan paikalla tuotettu palvelu, jo, jolloin se on helposti niin kuin myöskin aikaan sidottu. Sitten, sitten on jotain semmoisia, mitkä niin näkyy eri maiden palveluviennissä ja tuonnissa, mitkä, mitkä ei välttämättä ehkä niin ekana tule mieleen. Mm. Ja, ja ne on niin konsernin sisäiset palvelut. Se siis on kansainvälinen konserni, mikä laskuttaa esimerkiksi management-fiitä, kun on konsernilla on toimitusjohtaja ja sitten siellä on sitä konsernin staffia, rahoitushenkilöitä, markkinointia, brändirakennusta, kaiken näköistä, niin yritykset laskuttaa, konsernit laskuttaa myös sisäisesti tytäryytyksiään. Ja tytäryytys voi laskuttaa emoyhtiötä. Ja ne on konsernin sisäistä, ne näkyy palveluvienti- ja luvuissa, mutta ne ei ole semmoisia, hmm. mitä helposti ymmärretään. Ja myöskin... Yksi, minkä voisi vielä lisätä, on sitten niin IPR, eli aineettomista oikeuksista hmm. tulevat niin kuin maksut patenteista brändinkäytöstä. Hmm. Lisensseistä esimerkiksi. Anteeksi, lisensseistä. No. Lisensseistä, niin, ja joo. se on myöskin konsernin sisäisesti. Kyllä. Sen patentit, ää, konserni ei voi sinällään omistaa patentteja, vaan sen konsernin joku yritys, olkoon se emo-yritys tai tytäryritys tai holdingyhtiö omistaa varsinaisesti. Se on yritys, joka omistaa, mutta konserni itsessään ei niin kuin omista patentteja, vaan joku sen juridinen yksikkö. Ja nyt tämä juridinen yksikkö, riippuen nyt sitten missä maassa se on, niin se voi laskuttaa omia sen konsernin sisäisiä, että, että esimerkiksi vaikka voisi olla tämmöinen tilanne, että jos se, ne aineettomat oikeudet, patentit tai brändi on Suomen yksikön omistuksessa ja sitten sillä yrityksellä on esimerkiksi sata tytäryytöstä maailmalla, niin se laskuttaa niitä tytäryytyksiä, että te käytätte tämän emoyrityksen tai Suomessa olevan yrityksen aineetonta oikeutta, ja ne maksaa siitä. Sinne lähtee oikeasti lasku, Se on se niin sisäinen lasku. Ja tietenkin toiseen suuntaan myöskin sitten voi olla, että Suomesta maksetaan muualle. Ja ja tämä on, se... on merkitystä, missä pääkonttori on. Niin, pääkonttori ja ne aineettomat mm, oikeudet, mm. ja nämä summat ei ole ja sitten... Nämä ne summat ei ole sitten mitään hmm. pieniä. Ja tästä on mun mielestä hmm. hyvä, mihin Jyrki varmaan voi olla, että oli tulossa, mutta varastan silti, niin tavallaan justiin, kun me tarkastellaan palvelu, vaikka palveluviennin osuutta jonkun maan bruttokansantuotteesta, niin joissain se voi olla reippaasti yli sata. Eli eikö niin, että oliko Irlannissa jossain 150 maisemissa vai niin, miten se koko, meni? Koko, koko vienti, niin. se, ja se, siinä voi olla tavaraa tai palvelua, mutta siis se Aika usein sanotaan, että vienti on, Suomi on pieni viennistä riippuvainen maa. Sitten voisin kysyä, että onko, jos me pannaan tuohon EU-27 maata riviin ja suhteutetaan vienti per BKT kussakin maassa, niin tällä listalla Suomi on viidenneksi viimeisin. Okei, mitä se tarkoittaa? Ei no hirveän hyvä, hyvä pelkästään, mutta... <laughs> no se no oleellis... No joo, tämä on hyvä. Nyt tulisi pitkä vastaus, mutta yritän lyhentää. <laughs> Ei sinun tarvitse podcast. Okei, no Okei, okay. no, tota. okay, mä sanon ensin. Siis vienti per BKT... Nyt Tatu jo paljasti oikein vastauksen, mutta mä olisin muuten kysynyt sulta, että mikä se voisi niinku teoriassa olla, se maksimi. Mikä voisi niinku maksimissaan olla vienti per BKT? siis prosenteissa. Niin. Fitsit. no siis jotenkin, niin heitä ei sata. sata. Okei, sata. Usein se, mä oon kysynyt tämän monta kertaa, mm. ja usein se ajatus menee just niin kuin sulla se meni. Mm. mä vastasin et, kanssa näin. <laughs> että mitä <laughs> se, se, voi olla yli sata. Niin, se, sitä niin kuin ajatella, ei se voi nyt mitenkään olla yli sata, ja yleensä sitten joku ajattelee, että joo, kyllä vähän kotimaat. Että se on, se on niin kuin, periaatteessa ehkä sata, mutta Joo. alle. Se on se niin 99 prosenttia tulee niin vastaus on se. Sitten mä sanoin, että ajaa, kun se on Luxemburgissa 200 ja vähän ryli. Irlannissa 140. Ja tota, sitten ihmiset alkaa hä, miten se voi olla? Jep. No, koska suhteutetaan kaksi eri asiaa keskenään. Et, se, se olisi vähän sama, että voiko, mikä mä esimerkki nyt keksin, kun se, se oikeastaan, vienti voi olla vain tämmöinen, että joku tavara tai vaikka palvelukin vilahtaa niin kuin Suomen läpi. Tai vaikka sanotaan Tanskassa, mm. otetaan Itävalta esimerkki. Itävallan tärkein palveluvienti ja palvelutuonti, tämmöinen palveluerä, on maakuljetus. Mm. Niin, Eli, läpi menee niin, tavara. sieltä Alppien läpi menee kamaa. Se tulee Itävaltaan ja se lähtee Itävaltaan. Tanskasta sopivasti sopiva sijainti Tanskassa. Mm. Tanskassa... Se meriliikenne täsmälleen sama. Se on portti niin kuin Atlantin ja, ja Itämeren välillä. Ne tuodaan se meriliikenne, tuonti, mikä menee palvelu tuonniksi, on hirveän suuri ja myöskin vienti on suuri. Mm. Ja tämä sama idea on se, että ei se kasvata se, jos olisi vaikka nyt miljardin arvosta meriliikennettä, joka vilahtaa tuosta tanskan läpi niin ei se niinku Tanska BKT kasvanut, kun se tuonti, niin sitä just. tuodaan ja sitten sitä viedään. Ja oleellista, että mitä sinne sitten maahan jää. Sitten vähän sinne niin Tanskaan k... sam... siis tässä tapauksessa. Juuri, niin, siis. tämä vähän sama kuin vertaisi yrityksen liikevaihtoa ja kassavirtaa. Et liikevaihdosta osa voi olla joku näköistä läpilaskutusta, mutta sitten se raha ei kuitenkaan jää siihen firmaan, koska laskutaan sen firman läpi johonkin toiseen niin, esimerkiksi. Niin, niin. Et jos joku yritys ostaisi vaikka, sanotaan vaikka, että jos tekisi nollakatteella tämmöisen, että se palvelun ostaisi, sanotaan vaikka IT-palvelun, se ostaisi hintaa miljoona euroa, ja se myy sen Suomeen, se tuotaisi maailmalta Suomeen ja sitten se myy sen saman palvelun jonnekin hintaan miljoona euroa. Niin silloin Suomen vienti ja tuonti molemmat kasvu miljoonan BKT mm. että ei tapahtunut mitään. Tarkoittaa, niin, ei, ei, tässä on se esimerkki, mm. että se vienti, se kirjautui meidän vienniksi kyllä, mm. mutta se kirjautui myöskin meidän tuonniksi ja sen takia pitää katsoa niitä molempia, mikä yleensä jää aina suomalaisessa keskustelussa, katsotaan vain, että vienti on aina hyvästä, ja tunti on aina niin yleensä sitä ei niin kuin, muisteta, että sitä on ollenkaan, mm. tai sitten jos muistetaan, niin sanotaan, että se on niin kuin, huono juttu. Mutta yleensä se katsotaan vain niin kolikon toista puolta. Ja, ja se on tosi tärkeää katsoa ne molemmat yhtä aikaa. Ja olennaisesti keskity siihen, että mitä jää siihen mitä kotimaahan, jää? mitä jää tässä sinä? tapauksessa niin, Suomeen. Niin. me ollaan Jyrkin kanssa sitä ikäluokkaa, jotka muistaa, että lähtökohtaisesti kaikki Venäjälle menneet länsimaiset autot kulkivat Suomen kautta suurin piirtein Hangosta. Ja koko toi meidän niin kuin itään menevä väylä oli täynnä niin kuin venäläisiä autorekkoja kautta suomalaisia autorekkoja. Ja varsinkin silloin alussa, kun ne oli suomalaisia, niin Suomeen jäi sentään se logistinen kuljetus, eli se niin kuin tavallaan logistiikasta tuleva maksu, sit kun ne siirtyi vähitellen, kun Venäjä sai omaa logistiikkayritystä yrityksiään pystyyn, niin ne siirtyi venäläisille, jolloin Suomeen jäi siitä. Mutta meidän vienti- ja tuontitilastot oli aika isoja suhteessa siihen, että ne kirjautui meille niin kuin totta kai vientiin ja tuontiin, mutta siitä jäi Suomeen aika olemattoman vähän, mutta meidän tiet kuluja ja itään menevä mantio oli aika vaarallinen jossain vaiheessa Kyllä. myöskin, koska ne venäläiset sitten osa rekoista oli aika heikossa hapessa. tässä on just näin, että se, niin se <coughs> mitä jää tänne, eli se arvollisuus, kun BKT lasketaan niin arvollisien summana, ja nyt jos siitä vienti täysmääräisesti, täysimääräisesti, niin kuin sanottu, että jos mm. oli vaikka miljoonan euron tuonti Suomeen ja sitten vienti myöskin, niin se miljoona euro kirjautui täysimääräisesti meidän vienniksi, mutta jos esimerkiksi esimerkissä, tuossa ne molemmat oli miljoona, tuonti ja vienti, niin BKT lisääntyi nolla. Mm. Ja Tämä on niin ymmärtää, että se voi olla Hmm. Niin kuin sanottu, Luxemburgissa on yli 200, se voisi olla 500, ei sillä ole mitään, se on tuhoavat vaikka, ei sillä ole mitään merkitystä, mutta se, sillä arvonlisällä, sillä se merkitys. Ja tämä on se tavallaan, niin kuin minkä takia niin kuin mekin puhutaan paljon palveluviennistä, koska sen kotimainen arvonlisä keskimäärin on, kun katsotaan, että Suomen PA viennistä, palvelut on noin kolmannes, vähän alle nykyään, mat johtuen siitä, että matkailu on aika paljon alapuolella sen, mitä se oli aikaisemmin, mutta se oli noin kolmannes jossain vaiheessa, niin sen kotimainen arvo sen palveluvien, niin on kumminkin meidän tavaravientiin verrattuna huomattavasti korkeampi. Okei, niin just. Ku kuinka paljon korkeampi se on? Se vaihtelee tietysti, että niin kuin me tiedetään, että niin kuin perinteisesti vaikkapa otetaan vaikka metsäteollisuus, koska siitä puhutaan paljon ja paljon niin kuin Perinteisesti ajatellaan, että Suomi-elämä on sitä eikä luokka, joka on opetettu, että Suomi elää puusta ja metallista lähtökohtaisesti, eikä mistään muusta, että ei viedä kuin hevosta suurempia välineitä, niin kuin eräs vuorineuvos aikanaan Matomäki taisi todeta, joka ei ole tietenkään totta enää, mutta ei ollut ehkä silloinkaan, mutta esimerkiksi metsäteollisuuden osalta, niin sen arvonlisä, mitä se kotimaahan jää siitä viennistä, niin on tipahtanut viime aikoina aika merkittävästi, koska se tavallaan viedään enemmän esimerkiksi selluloosaa, jossa se arvonlisä on pienempi kuin aikaisemmin vietiin hienopaperia. Ja kun hienopaperia ja paperin tämmöisen niin vähän pidemmälle jalostetun, sellusta jalostetun niin kuin on ollut, sen arvonlisä oli suurempi tavallaan, mitä tänne jäi. Niin tota, nyt kun se on sen arvonlisä on laskenut. niin kun mietitään sitten niinku palveluvientieriä, niin on Totta kai niinku sielläkin on niinku se kotimaisen arvonlisän vaihtelu on aika isoa, mutta keskimäärin niinku selkeästi suurempaa kuin, niinku meidän tavaraviennillä. Mm. Mut se osittain johtuu siitä, että esimerkiksi meidän niin tavaraviennistä Ai, ainakin aikaisemmin oli niin kuin merkittävä osa, nyt on tietysti vähän muuttunut tilanne, niin oli esimerkiksi jalostettuja jalosteita, tavallaan polttoaineita ja muita, ja kun se raakaöljy tuli Venäjältä silloin, niin tavallaan siitä jäi vain se pieni osa, oli sitä. sitten se jalostusarvo oli oikeastaan se arvonlisä, mikä tänne jäi. Hmm. Hmm. Sitä tuli hyvin paljon tietenkin, vaikka siitä yhdestä yksiköstä tavallaan, jos hmm. raakaöljyä ja sitten se jalostettiin, niin tavallaan per litra jäi hyvin vähän Mm. Suomeen tai per euro vienty euro mutta toisaalta sitä sen menne määrät oli niin suuria et se et, oli jo niinku et, ja on merkittävä. Et se on, niin, Tämä ei se ollut on, sen aliarvioimista se niin, mutta se just on, näin että se, niin, se, se on volyymibisnes eikö näin kyllä, kyllä. entäs sitten suomen palveluvienti ja tuonti Mä tuun aina nyt jatkossa äh. <laughs> Miltä se näyttää se arvonlisä tällä hetkellä mm. suomalaisen palveluvien ja tuonnin suhteen Miten se näkyy BKT? No, niin kuin Tatu tuossa sanoi, että tavallaan se, se, no siinä on se määräkertaa myöskin niin kuin tavallaan arvo, että per, per niin kuin myyty palvelu, niin se, keskimäärin, se on palveluissa yleensä korkeampi kuin teollisuudessa. Sielläkin on vaihtelua, mutta näin keskimäärin se on mm. niin kuin per, per yksikkö, niin se on korkeampi. Mutta toisaalta ne määrät niin ei, ei, ei sitten taas ole niin suuri kuin siinä tavaraviennissä. Et se, ja sitten osittainhan on niin, että ne... Ää, tai itse asiassa sekä niin kuin tavaroiden ja palveluiden kohdalla on niin, että se, ei, jos on tavaravienti tai tuonti tai palveluvienti tai tuonti, niin välttämättä se ei ole palvelualan yritys, joka vie, ainoastaan vie ja tuo palveluja. ja Samoin myöskin tavaroiden suhteen, että tavaroita vie ja tuo myöskin palvelualan yritykset. Ne niin kuin mm. toimialat ja sitten tämän äh, hyödykkeen niin luonne ei aina mene käsi kädessä. Joo, tämä sellaista. on tärkeä pointti, just näin. Että niin tavallaan ja entistä enemmän ne niin tavallaan liudentuu ne toimialarajat. Mm. Me tiedetään, että kone on Suomen suurimpia palveluviehiä, koska ne vievät sitä niin kuin hissien huoltoa. Joka on 25 ja prosenttia heidän liikunnan toiminnasta vai vaihdosta, eikö olekin? Tai... Niin no siinäkin on tavarat ja palvelut menee hyvin käsi kädessä, että et kun hissi modernisoidaan tai sitä korjataan, niin siinä tarvitaan asentajia. Siinä tarvitaan asetia, mutta siinä tarvitaan ne osatkin. Mm. Et, et, et mm. Tavallaan siinä 25% prosentissa on mukana, että niin kuin varaa okay. et siinä on, Mutta se kuvaa hyvin sitä, että ne ei ole niin kuin täysin irrallisia asioita toisistaan, vaan ne voi hyvin mennä ihankin kädessä, riippuu vähän tuotteesta tai palvelusta, mutta ne voi mennä ihankin käsi kädessä. Okay. No, suomalainen palveluala on nopeasti kasvava. Se me tiedetään ihan niin kuin jäätäviä kasvuprosentteja, mitä ei näe varmaan missään muussa sektorissa, aika niin suuressa sektorissa, mutta se on kuitenkin verkkimaihin verrattuna öö, myöhemmin kehittynyt ala, palvelualat siis Suomessa. Vertautuuko tämä myös niihin lukuihin, jos katsotaan palveluviennin ja tuonnin arvon lisää bkt :ssa. Miltä se näyttää Suomen suhteen verrattuna esimerkiksi? Ei perusmaihin, mihin me aina verrataan, Ruotsiin, Tanskaan. No, no. Jos otetaan se... Palveluvieti ja bruttovieti, tämä ei ole nyt se arvonlisäpohjainen okay. vienti, vaan se, mistä yleensä puhutaan, niin se on Suomessa, jos se suhteutetaan BKT, niin se on Suomessa 12 prosenttia. EU-maissa se on keskimäärin 16. Mm. Rakkaassa ensin naapurissa se on se samaten noin 16 prosenttia, että se on Suomessa tosissaan, niin se on alempi, alempi kuin monessa tai alempi kuin EU-maissa keskimäärin. Kyllä se kaikissa maissa on vähän niin, että se aina pitää muistaa historiaa. Mikä se mm. niin kuin talouden rakenne? Koska talouden rakenteet ei vaan niin kuin muutu kovin nopeasti. Mm. Se, se, vaan niin kuin moni ihmettelee sitä. Mä sanoin, että kun ei vaan niin käy. Että näytä mulle maa, missä niin tapahtuu. Ja se, se, on niin kuin usein vuosikymmenten asia, se muutos. Et historian seurauksena maan talouden rakenne on joku tietty. Sitten se, ajassa se voi muuttua, mutta ne muutokset on aika hitaita. Se tarkoittaa sitä, että sitten joku maa, missä se, nyt vaikka nyt Tanska tai vaikka se Itävalta, niin se on ollut niin se luonnollinen paikka on se, että sitä on läpi kuljettu aika kauan. Mm. Ja, ja, ja se niin vaikuttaa siihen, siihen, mikä se maa nykyisellään on. Et, ja osa on sitten semmoista, mitä voi itse kehittää. Et, että nämä digitaaliset palvelut tai IT-palvelut, nehän ei ole ki kiinni siis, siis historiassa. Siinä mielin, kun joku Liikenne tai, tai turismikin. Just, no. et, et osa palveluista on semmosia, mitkä tai talouden rakenteista, mitkä voi muuttua nopeasti, ja osa on semmoista, että se on historiallisen ja oikeastaan jonkunnäköisten luonnollisten etujen niin kuin seurausta. Et siitä maasta on tullut sellainen, kun se sattuu olemaan. Mm. Siinä näkyy niin kuin paljon Pohjolan Matti, joka on professori Teki Temmille Joo. muutama vuosi sitten tämmöisen aika laajan selvityksen ja silloin hän totesi muistaakseni suurin piirtein niin, että Suomi on tavallaan niin kuin tästä tehdasteollisuudesta tähän niin kuin tietointensiivisiin palveluihin keskeisiä länsimaisia kilpailijamaitaan 10-15 vuotta jäljessä. Eli tässä näkyy tavallaan se historia, että me ollaan niin kuin perässä ja Meillä on niin kuin paljon kirittävää, jotta me päästäisiin niin kuin paremmin tavallaan myös siihen sitten kasvuun kiinni myös tällä puolella. Mm. Ja tota, siinä Ruotsi menee edellä, Britannia menee jenkin tuonne edellä, että me ollaan vähän niin kuin tämmöinen, niin, Pohjoismaiden Saksa. Äh, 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 Hyvässä ja, ja pahassa. Ja monethan sanoo, että meidän... Mennä, ei tarvitse mennä monta vuotta taaksepäin, kolme riittää, niin sanotaan, että me haluttaisiin. Ei ole ensimmäinen, joka on sanonut, että jo me haluttaisiin olla pohjoismainen Saksa. No, nyt tänä päivänä niin ehkä, se on vähän hiljemmällä volyymilla, sanotaan ne, ne kommentit. Mutta Jep. Mut voiko sitä enää selittää, sitä kuilua sillä, että monilla muilla Pohjolan mailla oli etulyöntiasema, koska hän nyt niin IT-ala niin uusi ole. Tämä oli ainakin Vesa Vihreänä kommentti muutama viikko sitten meidän podissa. Hän, hän ihmetteli sitä, että hän Suomessa ei ole samalla tahdilla kehittynyt esimerkiksi. Onko teillä tähän vastausta? Lyhyesti sanottuna, mulla ei ainakaan mitään hyvää vastausta. Mulla on aina vastaus on, mutta ehkä mä en ollut tässä säveltävää. Mutta mun se on Vesalta ihan hyvä, kommentti, tavallaan, että miksei. Mutta IT, jos ajattelee ihan puhdasta ITtä, niin siinähän taas Suomen palvelu viete on nimenomaan eniten itse asiassa Euroopan maista erikoistunut siihen. Okay. Niin kuin nimenomaan varsinaiseen IT, IT-palveluiden vientiin. Se, että mut missä kaikkialla muualla, sit, niin kuin Tatu puhui tieto palveluista, niin se, se, sisältää paljon muutakin. Ja, ja itse asiassa se ei, konsultoinnit, markkinatutkimukset, tutkimukset, kaikkea tämmöistä, niin kyllä mä olen Vesan kanssa vähän samaa mieltä, että ei niin kuin liian pitkälle sitä voi selittää, että Mm. Että se kilpailu, mä annan esimerkki. me osallistuttiin just yhteen tarjouskilpailuun suomalaisen tahon järjestämä, joka järjesti tarjouskilpailu koskien tutkimusta sitä, mitä me tehdään. Ja mä sain eilen sen päätöksen. Ää, 13 hyväksytty, ää, 13, niin kun, jotka täytti tämmöistä reunaehdot, että piti olla tietyn kokonaan ja tietynlainen niin kun, näyttö siitä, että mitä nyt et on tehnyt, niin 13 hyväksyttyä tarjous tuli, Äh, suomalaisia niistä tai suomalaisia tahoja oli karvan verran yli puolet. Ja sitten sieltä tuli, jos mä nyt ulkoa muistan ne tästä, äh, Tanskasta kaksi, Ruotsista yksi, äh, Saksasta yksi, Kanadasta yksi, nyt joku maistitsi, että mitä mä en muista, mutta tämäkin kertoo siitä, että aika kova kansainvälinen kilpailu. Ja nyt puhuttiin sitten aika korkealaatuisesta tutkimuksesta, mm. ja siihenkin osallistui tämmöinen niin kansainvälinen. Niin kuin taho. Se oli julkisen, Suomessa julkisen organisaation järjestämä tarjouskilpailu. Että kyllä ne on aktiivisia maailmalla, kyllä Suomeenkin päin. Kyllä. Tämä on vähän tämmöinen, niin kuin, kun mentiin tähän niin ICT-ajatteluun, ICT joo IT-palveluvienti IT on niin kuin merkittävin meillä niin kuin mm. palveluviennistä kyllä tällä hetkellä, mutta tuossa tota, Suomen niin ICT-investoinnit sitten on kumminkin niin kuin selkeästi alempana kuin esimerkiksi Ruotsissa ja Jenkeissä ja ollut näin pitkään. Että tavallaan meillä, meillä on niin semmoinen vahva luulo, että me ollaan tosi korkealla niin. täällä ICT:ssä. Ja sinänsä niin kuin meillä, ja jos tämä osittain johtuu varmasti siitä, että me ollaan kaikki sitä sukupolvet, me ollaan nähty Nokia nousu ja tuho, tuho myöskin tietyllä lailla, niin hmm. meillä oli niin kuin vahva usko ja suomalaiset on opetettu, että me ollaan niin kuin maailman huippu ICT-maa tietyllä lailla. Mutta sitten meidän niin ICT-investoinnit on kumminkin niin kuin 10, lähes kymmenen pinnaa perässä Ruotsia ja Jenkkejä ollut näin niin kuin koko ajan oikeastaan. Hmm. me Investoidaan selkeästi enemmän rakennuksiin ja seiniin ja fyysisiin koneisiin ja laitteisiin kuin aineettomiin. Ja Tässä tavallaan sitten voidaan vetää se johtopäätös, tai tavallaan niin kuin tä tällä on selitetty, että kun meidän aineettomat investoinnit on aika alhaalla, Etla julkaisi siinä nyt helmikuun lopulla hyvän ensimmäisen osan tässä tutkimuksesta, jota he tekevät, niin Tällä on selitetty se, että miksi meidän tuottavuus, työn tuottavuus mataa verrattuna näihin iso, iso, niin kuin meidän keskeisiin, tärkeisiin kilpailijamaihin. Kyllä. Ja tuota, Rakennukset on tärkeitä, niissä on kiva asua ja niissä on kiva olla, Totta kai. Tuota rahaa. Ja tässä ei ollut edes asuinrakennukset mukana, että niin. tässä olisi sitten tehdas, toimitilat ja koneet ja laitteet tavallaan mm. ne investoinnit, että mm. nyt puhutaan niin sitten siitä tavallaan sitä niin ICT-investoinneista mm. ja ainettoman pääoman investoinneista ja tässä puhutaan tietokannoista, datasta ja ohjelmistoista ja muusta vastaavasta. Siellä me ollaan perässä ja erityisesti se näkyy siinä, että tavallaan niin kuin Silloin selitetty tätä meidän tuotta, heikkoa tuottavuutta ja mm. tosiasiassa yksityisissä palveluissahan meidän tuottavuus on kehittynyt heikosti, että siinä niin kuin peiliin katsomisen paikka on meidän palveluyrityksillä ja tavallaan varmaan niin pitkälti myöskin sillä elinkeinopolitiikalla ja niillä välineillä, millä meillä elinkeinopolitiikkaa Suomessa on tehty, että niin kuin meidän tuottavuus on palvelualoilla heikompaa. Mm. heikompaa, että siinä on paljon kirittävää. Miltä se palvelualan kori näyttää, vaikka nyt viennin suhteen myös? Jos ICT on Suomessa suhteellisesti isompi osa siinä kuin muilla Euroopan mailla, niin miltä se kori näyttää muuten? No, tai IT-palveluilla lähtökohtaisesti, eikö näin? Joo. Ja sekin on vähän niin kuin dropannut viime, ihan viime aikoina ilmeisesti, joka on tietysti niin kuin ei lupaa hyvää, mutta meidän semmoinen palveluviennin kirjo on huomattavasti kapeampi mm. kuin monella muulla, vaikkapa EU-maalla. Ja tämä tietysti niin kuin tuo sitten sitä haastetta, että kun meidän elinkeinorakenne muutenkin on aika kapeahko tai tavallaan yksipuolinen ja aika suhdanneherkkä, niin meidän pitäisi saada sitä koko Suomen elinkeinorakennetta mieluummin niin kuin laajennettua, laajennettua niin, että se ei ole saa niin suhdanneherkkää. Me tiedetään, että niin kuin meidän tavaraviennistä on paljon niin investointipohjasta vientiä, mm. joka tekee siitä suhdanneherkkää, eikö näin? <lain> niin tuota, tavallaan me, Meidän pitäisi löytää esimerkiksi palveluviennistä paikkaamaan sitä. Ja palveluvia, monialaisuutta tai lisäämällä myöskin niin sitä suhdanneherkkyyttä vähän vähentää tässä Suomen kansantalouden kannalta. Jeps. Ja Joo, siis sanotaan näin, että se ei ole niin monialaista kuin ehkä niinku monella muulla maalla, jos me katsotaan niinku EU-hun. Että totta kai me kaikki tunnistetaan varmaan, että niinku Välimeren maissa. Kun me itsekin suuntaamme sinne monesti matka matkailemaan, niin siellä matkailu on esimerkiksi huomattavasti korkeammalla tasolla ja tuo niin kuin valtavan määrän, mm. määrän sinne niin kuin myöskin hyvinvointia sitä Kyllä. kautta. Jopa Tanska mun mielestä on ihan jäätämissä luvuissa jossain turismissa ja sekin on Pohjolanmaa. Just missä se on Kyllä. niin kuin 20 kertaa Suomen turismi tai tämmöistä ihan käsittämätöntä. Okei. Okay. Tai no, ei, no, nyt, okei, okay, sanotaan, no. laske, päässä. Siis, Suomessa voisiko olla miljoona maks, sanotaan tälleen vuodessa, ehkä joku, mä en tiedä mikä se tuore luku on, mutta Tanskassa se on lähemmäs 15, ylikin miljoonaa käsittääkseni. Mm -hmm. ja kyllä jos meillä niin kuin, ihan Jos matkailua katsotaan, niin meillä Ei. tietysti tämä niin kuin, ensin covid ja sen jälkeen sitten tämä niin Venäjän hyökkäys sota Ukrainaa ja Venäjän ilmatilan sulkeminen, niin täältä poistui venäläiset matkailijat ja sitten täältä asialaiset matkailijat. Ja nyt sitä on jonkun verran paikannut, me kaikki ollaan kuultu ja luettu, että niin kuin, Reittilentoja oli pohjoiseen Lappiin talvella ja muuta vasta, vai jonkun verran päästy, mutta Joo. se oli vielä 30, se on noin 30 pinnaa perässä siitä, mitä se oli ennen covidia. Kyllä. Ja tota, mutta sitten kun ajatellaan sitä niin kuin muuta, muuta, palveluvientiä, että mitä meiltä uupuu, niin meiltä uupuu paljon niin kuin digitaalisten palveluiden viennin niin kirjoa ja meillä ei ole suuryrityksiä mm. sillä puolella, että jos me nyt siis katsotaan vaikka länsinaapuriin, niin onhan siellä Spotify ja muut vastaavat mm. niin kuin syntyneet ja me ei, meillä ei ole oikeastaan sen tyylisiä toimijoita, jotka näyttäisi, meidän niin kuin ehkä parhaimpia esimerkkejä viime ajoilta on Volt. Mm. Mm. Niin just. Ja Ö... sitten vähän aikaisemmin niin kuin Supercell. Ja, tai, siis edelleenkin, niin, edelleen mutta se kasvu, jos ajattelee sitä niin kuin Supercellin valtavaa kasvua silloin muutama vuosi sitten, niin nyt se, se kasvu ei enää sellaista. Toki se on iso firma edelleen ja, ja sit, Mä oon joskus katsonut niitä Supercellin laskeskelun niitä tuottavuuslukuja voin sanoa, että <laughs> on muuten melkoisia, että hakee nimittäin vertaistaan. Että. Joo. Mä muuten checkasin nyt nämä lopesti nämä luvut. Tässä nyt ei verrata ihan täysin samoja lukuja, mutta tämä on käsittämätöntä. Eikö tässä? Um, joo. Öö, 2023, toinen marraskuuta julkaistu artikkeli statista.com, roughly 15.7 million international tourist arrivals were registered in Denmark in 2021. Voi kun se oli koronavuosi. No, öö, ja sitten Suomessa 750 000, eli merkittävää. mutta yllättäviä. Niin jep, yep. Eks vaan. Okay. Mutta Tanskassa on siisti paikka, mutta silti <laughs> Suomessa on. Jos ajattelee tästä niin koronan jälkeen, niin myöskin niin kuin Ruotsissahan se palveluvientihän on, niin kuin, tai matkailu tarkoita, niin on, on, on nousuudestaan ja meillä mm. tosissaan niin osittain varmaan johtuu tästä, että meillä se, se Aasiaturismi ja sitten venäläisten turismien, niin se oli niin suomi ja, ja, ja se ei ole sillä tavalla tosissaan, ei ole saatu paikattua sinne, ja turismi kasvaa Ruotsissa kovaa vauhtia, ja se, Mä että no miksi se voisi kasvaa täälläkin, Mä ainakaan kiksi yhtään mm. hyvää syytä, miksi ei, että se ei oikein niin kuin päde selitystä, että kattokaa tuonne taivaalle, niin se selitys löytyy siitä, mä sanoin, että kuulemma mä kattonut Ruotsissakin taivaalle, näyttää ihan täsmälleen samalta, mm. ei, ei löydy siitä se ero. Joku siinä on ja sitten tavallaan niin kuin tästä päästään vaikkapa siihen, että... Tuossa joku viikko sitten kiisteltiin tästä Emma Thompsonin kirjeestä, jonka hän mm. julkaisi, julkais, ja jossa hän otti sitten kantaa tähän AV-tuotantokannustimeen, joka on audiovisuaalisen tuotantokannustin. Kannustin, jolla pyritään houkuttelemaan ulkomaisia, mutta myöskin suomalaisia tuotantoja kysymään Suomesta kautta tulemaan Suomeen, ja sillähän rakennetaan maakuvaa hyvin merkittävästi. Ruotsi-Tanska on aika hyvin onnistunut tässä tavallaan, että sieltä on syntynyt isoja sarjoja, ja niiden niin AV-tuotannon niin tavallaan niin kuin sen puolen vientiluvut on ihan eri tasolla kuin hmm. meillä esimerkiksi, ja sillä on luotu maakuvaa, ja sillä on saatu ehkä kiinnostava siitä maasta. Jep, Ruotsi tekee tosi hyvää musaa. Tässä, tässä me ollaan pikkasen perässä, Ruotsi tekee vielä lisäksi musalla, musaa, eikö niin? niin tota, tavallaan niin kuin, siinä on niin kuin maakuvaa aika hyvässä kunnossa, mutta esimerkiksi tämä AV-tuotantokannustin on hyvä esimerkki siitä, että pi aika pienellä niin kuin panostuksella, mitä Suomen valtio tässä tapauksessa Business Finland antaa näille ulkomaisille tuotannoille, niin saadaan tuotantoja tuotua tänne, mm. kansainvälisiä isoja produktioita parhaimmilla joilla myös luodaan sit sitä maakuvaa samalla parhailla, mm. myös hyvin mahdollisesti ja sitä kautta saadaan ehkä houkuteltua myös matkailijoita, että näähän ei ole vain yksi niin kuin asia, että se yksi ohjelma tai yksi Netflix-sarja, joka täällä tehdään, mm. niin on niin kuin tavallaan se, mikä sillä tuotantokannusten, vaan sillä voidaan saada myös maabrändiä niin kuin huomattavasti mm. nostettua ja sitä kautta tehdä houkuttelevammaksi tulla tänne. Jep. Mutta tukipaket ei aikaa mitään Mads Mikkelsen, niin semmoinen pitää vaan syntyä ja okay. kehkeytyä. No no se, se on sama kuin se, on. ehkä mun tuli mieleen, että tuo, otan tuossa sanoa tuo musiikki vielä. niin ja siinähän on Ruotsissa on pitkä historia vähintäänkin Abbasta alkaen. Mm -hmm. ja, ja, sehän vaan, mm -hmm. semmoinen vaan se tähden, ei voi sanoa ehkä tähden lento, mutta tähti syttyi. Joo. Ja, ja se kantaa niin kymmenet vuodet, sen jälkeen edelleen se tiedetään, ja se on lu, niinku luonut perustaa jollekin muulle. Että on tullut muita. 90-luvulla oli, oli ihan vastaavasti ruotsalaisia, ei ehkä nyt ihan yhtä suuri menestyksiä, mutta kansainvälisesti tunnettuja artisteja oli, oli 90-luvun alussa. Ja, ja sitten se niin kuin jollain tavalla se historia. Final et, countdown. Et, <laughs> et, me, me ei olla niin kuin riippumattomia siitä, mitä on. Mm. on. On tämmöinen termi kuin polkuriippuvaus. Mm. Sä, et, et ollaan Ollaankin polulle astuttu, niin se, se polku... Vo, se, se, missä me ollaan nyt, niin riippuu siitä, mihin, mitä polkua pitkin me ollaan tänne asteltu. ja, ja Tämäkin kuvaa hyvin sitä, että, että ne talouksien rakenteet ei muutu heti, mutta sitten joku yksittäisen parhaimmillaan, tai en partia parhaimmillaan, mutta voi käydä niin, että joku yksittäinen, sanotaan niin kuin se abatapaus. Syystä tai toisesta semmoinen syntyy, se on valtavan menestyksen, ja sitten sillä tavalla syntyy maine jollekin Ihan sama tavalla Nokia synnytti... 90-luvulla maineen, niin kuin kansainvälisesti todellakin tiedettiin Nokiasta, ja Suomelle syntyi tietty maine sen yksittäisen erittäin kovan onnistumisen seurauksen. Ja Ruotsilla on monta muutakin, tämän maailman ja moni tämmöinen tyyppi, josta moni välttämättä vä tiedä, mutta Max Martin, joka on kirjoittanut monia, monia, monia hittejä, mitkä kaikki tuntee, Britney Spears, Backstreet mm -hmm. Boys, Celine Dion. Hän on eniten numero ykkös sinkkuja kirjoittanut biisintekijä Ö, vain kahden tyypin takana, John Lennon ja Paul McCartney. Oho. Niin se on aika kova suoritus. Mutta <laughs> tämä on, ja, tota, Mut joo, ä... Mut tää on niinku tavallaan just niin, niin, että niinku... me voidaan katsoa ja kadehtia Hannu Hanhia Ruotsissa, että Ruotsissa on sitten lätkässä tai on se sitten tota musiikissa tai jossain muualla, mutta sitten meidän pitäisi niinku miettiä sitä, että mitä meidän pitäisi tehdä, jotta mitä Suomessa pitäisi tapahtua. Et mä oon samaa mieltä, että me ollaan mm. Helposti niin kuin, okay, kaikki maat ovat oman historiansa vankeja, sen niin kuin, tavallaan, mutta siitäkin voi vähän pyristellä eroja ja tehdä tietoisia yrityksiä ainakin ponnistaa, ponnistaa vähän muualle. Tuossa että, että aikaisemmin puhuttiin niistä, niin kuin, tava, niistä investoinneista, investoinneista tavallaan, mitä niin ainettomalla puolella on, niin Ruotsiin verrattuna suhteessa työtunteihin, niin niillä on dataan Joo. tietokantoihin neljä kertaa enemmän pääomaa. Mm kuin meille. Ja tavallaan niin kuin siellä on tehty tietoisesti joitain ratkaisuja, Et ehkä niin me vaikka niin kuin mieluummin katsoo totta kai eteenpäin ja pitääkin katsoa tulevaisuutta ja pitää miettiä, mitä meidän pitäisi tehdä nyt, mutta meillä on ehkä ollut niin kuin meidän elinkeinopolitiikka aika ennemmin säilyttävää mm. kuin, niin kuin uudistavaa ja se tavallaan niin kuin ehkä riskejä karttavaa ja meillä on niin vahva se teollinen perimä niin kuin Suomessa tietyllä lailla, että on ollut niin kuin ehkä helppo rakentaa ja me ollaan rakennettu meidän viennin edistämisjärjestelmät, vienin rahoitusjärjestelmät, vienin muutkin tukijärjestelmät tavallaan aika pitkälle sen niin kuin teollisen viennin edistämiseksi. Kyllä. Ja ne on ehkä edelleenkin aika lailla näin. Ja palvelualan yrityksillä on erilaiset haasteet vaikkapa sanotaan näin, että palvelualan yritys, jos menee niin kuin Münchenin messuille seisomaan, niin se ei välttämättä hirveästi kauppaa tee. Että se kansainvälistyminen saattaa tapahtua vaikka digitaalisen alustan kautta, vaikka B2B-alustan, B2C-alustan kautta. Miten me edistetään, että vaikka meidän niin kuin vienin tukee tällaista digitaalista palvelua myyvää jeesii sitä niin kuin pääsemään maailmanmarkkinoille. Yep. Tai vaikkapa sitten palveluara niin tavallaan se rahoituspuoli, että meidän niin kuin, viennin rahoitusmalleissa hyvin pitkälti niin kuin, on aika vahvat niin kuin, vakuusvaatteet. Ja jos me mietitään pien pienehköä, vaikka Born Global-ajattelulla lähtevää palveluyritystä, niin ei sen tasessa ole mitään vakuudeksi kelpaavaa. Mm. Se saattaa olla siellä niin niiden työntekijöiden päässä se pää. On. Mm. Ja silloin niin kuin, sen rahoituksen saaminen näihin vientiponnisteluihin ja kasvuun ja muuhun vastaavaan aineettomiin investointeihin voi olla kohtuullisen haastavaa. Eli meillä on niin kuin, paljon semmoisia rakenteellisia jarruja täällä niin kuin kasvun, kasvun niin mahdollista esteenä, joita meidän pitäisi pystyä niin kuin, korjaamaan, vaikkapa nyt tällä hallituskaudella, mitä pääministeri Orpo vetää tällä hetkellä. Mm. Mit, mitä sä pidät tärkeimpinä? Pidän ehkä niinku tärkeimpinä, sanotaan noin, että vien ehkä niinku ennen kaikkea sitä, että me saataisiin tota, nämä aineettomat investoinnit oikeasti niinku kasvuun, että me saataisiin tämä palvelualojen tuottavuus, muidenkin alojen tuottavuus, koska ne on sidonnaisia osittain niin kuin myöskin palvelualojen tuottavuuteen. Monessa mittakaavassa nehän on ketjuja, eikö näin? Ja siellä on syy-seuraussuhteita, mutta että me saataisiin sitä nousuun, sitä kautta vahvistettaisiin sitä kilpailukykyä. Ja myöskin uskotta siihen, että vaikka joku, kun perinteisesti tuotaan niin esimerkiksi Business Finland, Finlandin rahoituksessa on niin kuin viennin, vientiehto, mm. että kansainvälistymisehto on siellä hyvin vahva, mm -hmm. niin meidän pitäisi uskoa siihen, että jos joku menestyy kansallisilla, kansallisesti, niin jossain vaiheessa se lähtee myös kasvuun, hakemaan sitä kasvua maan rajojen ulkopuolelta. Eli meidän pitäisi uskaltaa myös tukea niitä kotimarkkinoilla toimivia vaikka palveluyrityksiä niin, että ne pääsis täällä ensin kasvamaan, hakemaan niitä kasvurajoja ja sen jälkeen hakemaan niitä myös ulkomailta. Mm. Joo, Business Finlandilla on tuossa se että ehto, että se, asiassa sitä vientipotentiaalia niin kuin, tai jo, on jotenkin tavoiteltava vientiä, tai se on muuten no go heti, se, se on, niinku mm. se, on, se on selvä, tai siis se on hylsy heti, ja, ja tuossa niin sama, samalla linjoilla, että sitä, sitä, sitä siitä, siinä ollaan vähän vedetty niin kuin pitkäksi siinä, niin kuin viennin ylistämisessä. Mutta vaikka esimerkiksi sote -ala menot on sellaiset, että jos joku palvelualan yritys onnistuu sen tuottavuutta kasvaa esimerkiksi sanotaan vaikka kolmella prosentilla, sieltä tulee semmoiset summat, että, että niin tukkana osee pystyy. Ja, Se on, niin, on niin huono peruste, että se, tai se on niin poissulkeva. Se, ihan, se on ihan ok, että vaikka suositaan, niin että siitä saat lisäpisteitä siinä hakemuksessa. Tai jossain osassa ohjelmia, niin, jossain se niillä on ohjelmia, joiden kautta niin, Jossain se voi olla vaatimus, mutta jossain taas, niin kuin, en mä keksi kansantaloudellisesti niin perustetta, että vaikka otetaan se sote että mm. jos joku yritys tosissaan onnistuisi sinne kehittää, niin kuin, vaikka sen ajatus olisi, että se myy sitä vaan Suomeen. No sehän voi, niin kuin mm. sano, se voi hyvin olla, että se yritys tai joku toinen yritys Suomesta, ei sillä ole mitään merkitystä kansantaloudekaan, että onko se sama yritys. Mm. Joku toinen yritys myy sitä maailmalla. Ja vaikka se edes myyskään, niin niin kuin sanottu, niin ne haasteet on sillä puolella sellaiset, että, <laughs> että tota pienikin parannus sinne tuottavuuteen, niin tarkoittaa sitten euroissa semmoista summaa, missä on aika monta numeroa. Mm. Niin just. Ja silloin jää johonkin muuhun meillä hyvinvointiin tarvittaessa. Niin, niin Myös paukkuja ja, niin, Jossain se voi olla perusteltua, jossain taas mm -hmm. mun se ei ole perusteltu. Mä en ainakaan niin taloustieteen näkökulmasta keksi, mikä se perustaa. Jos joku muu keksi, niin mä olen mielelläni kuulisin sen. No, tässä ehkä tullaan just siihen, mitä sä sanoit aikaisemmin, että niin me ollaan niin kuin vahvassa Tavallaan vientiuskossa pelkästään, ja se ei ole se automaattinen tie onneen. Totta ei, kai me ei myöskään ainut. Se, tie. se on ehkä sanoa, että se ei ole niin, ainut. Niin, mm. niin. Miten noin sitten on vaikuttanut, noin noi Business Finlandin tuet, miten ne on vaikuttanut näihin, näihin lukuihin? Ö, totta kai sehän on jollain tavalla korvaamassa tämmöisen niin kuin riskipääoman puutetta Suomessa, ainakin suhteellista puutetta verrattuna esimerkiksi vaikka nyt Ruotsiin. Mutta tota, onko sillä ollut ihan merkitystä? mustaa valkoisella merkitystä. No, yleensä jos ajattelee yritystukia, niin yritystuki, mitä se tutkimuskirjallisuus, mitä mä tiedän, niin no. ekonomistit on yleensä, että jos on kolme ekonomistia, niin siellä on neljä mielipidettä. Mutta tota, yritystoissa, niin jos... Eli et... sulla on jotain niinku keskimäärin 1,3 <laughs> mielipidettä. no en mä tiedä, onko mulla, en mä tiedä, onko mulla, <laughs> no, mulla, mutta tota, no. se... Jos katsoo niin tutkimuksia yritystukien vaikuttamisesta, joko Suomessa, Suomessa tehtyä tai maailmalla tehtyä, niin kyllä se nyt jos on yksi yritystuki, mistä ekonomistit edes useimmiten ovat samaa mieltä, että se on kannattavaa puuhaa, niin se on tutkimuksen ja tuotekehityksen tukepi. Mm. Jos pitäisi yksi valita, niin ei tarvitse miettiä, että minkä se olisi. Ja Se ei, se ei luonnollisesti tarkoita, että kaikki onnistuu. Itse asiassa kaikkien ei pidäkään onnistua niin. siinä. Mutta näin suhteessa monet muut yritystuet on, on tosissaan säilyttäviä luonteelta ja ehkä vaikuttaa myöskin kilpailuasetelmiin. Vääristävästi. Ja myöskin niin kuin sillä tavalla se talouden dynamiikkaan, että se tutkimus- ja tuotekehitys on yleisesti sellaista, että ajatellaan, että sieltä vaikka tulee huteja, niin se kumminkin, jos nyt johonkin pannaa julkista rahaa yritystukiin, niin se olisi se. Vaikka se mä lähtökohtaisesti mä oon siis sitä mä oon koulukuntaa, joka, tai ei se mikään koulukuntaa, mutta niin kuin lähtökohtaisesti mä ajattelen, että yritysten pitää tulla toimeen omillaan. Yritystuet pitää olla väliaikaisia. Ei saa olla mitään niin kanta-asiakkaita, että noi saa aina, vaan, vaan se on niin väliaikainen. Jos niitä annetaan, niin se olisi väliaikainen vaihe sen yrityksen kehityksessä. Ja sitten omillaan. Mm -hmm. näin, näin mä itse ajattelen. Joo, niin, koska sit... siinähän on tavallaan sitten se, että säilyttää helposti myöskin niitä rakente rakenteita, Joo. ja sitä niin disruptiota ei pääse tapahtumaan. Mutta tämä TKI-puoli on tavallaan, Tosi tärkeä asia tässä, mm. tässä niin kuin mistä aikaisemminkin ollaan keskusteltu, mutta nyt kun mennään tähän TK-rahoitukseen, jos me mietitään vaikkapa, että mitä tällä hallituskaudella mihin laitetaan paukkuja, niin tämä julkisen talouden tasapainottamistarve on niin vahva, mutta hallitus on sitoutunut siihen samaan linjaan, mihin edeltäväkin hallitus sitoutui, sitoutui tämän parlamentaarisen TK-ryhmän kautta, että TK-rahoja kasvatetaan. Ja aika merkittävästi kasvatetaankin että panostuksia niin julkisella puolella. Mutta haasteena sitten taas, niin kun mennään tänne palvelupuolelle, niin se perinteinen määritelmä, mitä teet toiminnassa on, että se on esikaupallista toimintaa ja mm. tekemistä, niin ei välttämättä hirveän hyvin palvele sitten taas näitä niin kuin palvelualan yrityksiä, jotka niin kuin hyödyntää enemmän, enemmän tämmöistä soveltavaa tutkimusta. Ja tässä on tavallaan se aukko, että me tarvitaan niin kuin entistä enemmän niin kuin sitä soveltavaa tutkimusta myöskin ja siihen niin kuin panostamista. Totta kai en aliarvioi sitä, etteikö niin kuin yliopistollista ja korkeakoulututkimusta mm. pitäisi tehdä, mutta niin kuin panostukset kannattaisi ehkä laittaa enemmän sinne niin kuin soveltavaa tutkimukseen. tutkimukseen, ja se rahoitus tavallaan tapahtuu meillä niin kuin pääosin Business Finlandin ohjelmien kautta, ja siellä justiin esimerkiksi tämä rajoite siitä, että sen, siellä on niin kuin kategorinen ehto, että sen pitää olla niin kuin vientiä tukevaa tai vientiponnisteluja Joo. edistävää, niin on ongelmallinen. Kyllä. Yksi kysymys liittyen näihin tota, pääkonttoreihin. Suomessa liikkuu, tai Suomesta on semmoinen meme meidän keskuudessa, että me myydään yrityksiämme aika tota, herkemmin kuin muualla. Pitääkö se paikkansa ja mitä taloudellista jälkeä se jättää, että nämä pääkonttorit menee muualle? No, siitä ei ole näyttöä, että me myytäisiin herkemmin. Okei, okay, se, se on, usein niin ajatellaan, ja se voi pitää paikkansa. Mä en ole nähnyt yhtään semmoista tutkimusta, missä olisi sellainen niin kuin niin kuin kansainvälinen vertailu kansainvälinen että, että katsotaan jollain tavalla samankaltaisia yrityksiä eri maissa mm. ja että myydäänkö me helpommin. Mun mielestä semmoista näyttöä ei ole. Meillä on mutu kyllä siitä, meillä on mutu, vähän aikaisessa vaiheessa me, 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 Meillä niin kuin, on mutu, musta tuntuu, mutta, tai sitten meillä on me. vatu, vaimosta tuntuu, <laughs> mutta… M mutta ei, se, niinku, ei semmoista niinku tutkimusta, mä en ole nähnyt ensimmäistäkään. Joo. Ja mä, luulen, että semmoista ei ole tehtykään. Mutta se ei sitä kato, se ei poissulje sitä, etteikö näin voisi, voisi ehkä olla. Mm. Voi olla. Ja niin, se on known, unknown, unknown. Niin, voihan voi olla, että meillä niinku se seura, tai tavallaan, jos joku haluaa myydä yrityksen, on yrittäjä, jos sanotaan, että vaikka on sellainen yrityslähtöinen, että se on vain yksi yrittäjä tai vaikka sanotaan pari yrittäjä, ne haluaa myydä yrityksen, niin no sitten siinä, siinä on monta vaihtoehtoa. Että ajatella, että jos ne löytää jonkun pääomasijoittajan, joka ostaa, se konsolidoi niitä, sitten ostaa niinku samankaltaisia yrityksiä monta mm. ja tekee konsernia. Se on yksi tapa myydä yritys. No sitten yksi on se, että sitten se myydään jollekin usein saman alan toimijalle, joku yritysmaailmalta, mikä, mikä sitten toimii jollain tavalla samalla, suurin piirtein edes samalla alalla, niin ostaa sen. Ja sitten se totta kai silloin, niin kun yrityksellä voi olla vain yksi pääkonttori, niin mm. sitten se pääkonttori nyt sitten käytännössä niin kuin määritelmällisesti siirtyy sen kaupan seurauksena. Ja sitten, sitten on vielä pari muuta vaihtoehtoa. Yksi on se, että sitten se löytyisi se ostaja, mm. tai sitten se voidaan listata pörssiin. Niin Voin niin miettiä, että jos joku haluaa luopua yrityksestä, niin siinä on nyt ainakin tällaiset niin periaatteelliset vaihtoehdot. Sitten. Totta kai riippuu yrityskoosta ja kaikesta muusta, että onko se listautuminen mikä vaihtoehto, vaiko eikö ole. Hmm. Mutta se ei ole niin ihan yksi asia, sitten, että se niin kuin myyminenkään. Joo. Ja se, se ehkä mikä minua tähän liittyen, niin pikkasen niin arveluttaa tai sitä mietityttää. Itse on se, että jos ajatellaan erityisesti nyt IT-alaa, ei IT-palvelualaa, niin on maailmalla niin suuria yrityksiä, joilla on niin suuret taskut, että ne voi ostaa kilpailijat pois. Mm. Ja ne ostaa kilpailijat pois ennen kuin se menee sitten minkään kilpailuviranomaisen tutkannalle, koska siellä on koko, koko rajat ja siellä on myöskin markkinaosuusrajat. Mutta jos se ostetaan pois riittävän ajoissa. riittävän ajoissa, mikään viranomainen ei puutu siihen. Se ei mene tutka häviää tutkasta vain yksinkertaisesti. Ja tällä tavalla voi olla, että pitkällä aikavälillä nyt se, se mun huoli on se, että tavallaan kilpailu vähenee. Joo. Koska potentiaaliset kilpailijat ostetaan veke, kun lyödään yrittäjälle sanotaan, että paljon haluat, kymppimille ei riitä, no tuossa 100 sata miljoonaa. Mm. Usein rupeaa kiinnostamaan. Ja tämä ei ja ole mikään Suomi-juttu, tämä on ihan Uusi Uusi jo, tämä on dynamiikka, on tämä jo, globaali, jo, tämähän on jo, niin kuin tätä kauppasotaakin jo, jo, vähän sen Tämä ei mäski. ole mitenkään suomi spesifinen mm. juttu ja tämä, jep. mutta tämä mm. mua vähän huolestuttaa, että tulee niin isoja globaaleja oikeastaan monopoleja, jotka ei päästä synnyttämään sitä kilpailua, koska ne ostaa, niillä on, niillä on niin paljon kassassa rahaa, se ei kuulosta markkinataloudella. Se, se, jo, se, se kuulostaa ehkä sellaiselta markkinataloudelta, se kuulostaa niinku puhtalta niinku semmoiselta kapitalismilta, mihin me ei haluta mennä, mm, niin. koska se, se johtaa niinku monopoleihin. Ja, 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 ja markkinataloudessa, niinku, jos jotain yleensä ajatellaan, että ei pitäisi olla on niinku monopoli. Mm. Se, ainakin se, jos joku yritys pääsee asemaan, missä se olisi niinku monopoli-asemassa, niin normaalisti, jos hyvin toimivassa markkinassa se haastetaan ennen pitkään. Mm, koska se voi monopoliasema voi... aiheuttaa sen laiskuuden tavallaan, niin, ja se, se, ha niin se niin. sitä haastetta ei ja ole. Se, ja se, sitten se, se... se mm, koska se. on, on. on myöskin hunajapurkki, taju, mm. muut tajuavat, että toi, toi tekee niin vuoleen kultaa, haastetaan se. Mutta nyt voi, tämä on arveluttaa, mulla ei ole tästä niin, no. niin kuin mitään. Mä oon miettinyt samaa, mulle että puhuttu tässä monissa samoista Okei, okei, sitä mä pelkään Ja sitten kun me katsotaan, että missä nuo kyseiset yritykset, joista niin kuin varmaan niin kuin tavallaan mietitään, että mitä ne ovat mm. jokainen, niin ne, niistä aika harva osuu EU-alueelle. Mm. Että tuota, ne on kiinalaisia tai pääosin amerikkalaisia, niin kuin amerikkalaisia ja sitten EU-puolelta, niin varsinkaan tällä digipuolella, ja IT-puolella niin ei oikeastaan löydy niin kuin, va vahvoja kilpailijoita <laughs> näille. Ja sitten tullaan siihen, että mitä me ollaan tehty, Tavallaan sisämarkkinoilla, EU- sisämarkkinoilla väärin, että me ei olla pystytty synnyttämään EU:hun tämän tyylisiä toimijoita hmm. samalla lailla kuin, niin kuin jenkit on pystyneet omassa, omassaan tai sitten Kiina keskusjohtoisuudellaan osittain, mutta niin kuin vahvalla tämmöisellä kapitalisti muotoisella kommunismilla vai miksi sen voisi sanoa edes. Mm, mm. niin, tota, Mutta valtiojohtoisuuden on kumminkin niin kuin pystynyt synnyttämään. Et mikä mikä niin EUn sisämarkkinoissa mättää tavallaan? miksi tänne ei ole syntynyt? Ja Jotkut on tavallaan... Vai onko ostettu pois? Nyt ja onko se ostettu juuri pois, niin niin. Kun, että me ei, ne ei ole pääset kasvamaan tarkoituksella, ei ole päästetty kasvamaan, ne on ostettu pois niin ajoissa. Tämä on varmaan hyvä yksi selite. Mm. Mutta yksi selite, yksi missä niinku aikana aika paljon puhuttiin jossain vaiheessa, että EU on tämmöinen niinku globaalin digitalisaation regulaattori, eikö näin? Mm -hmm. Ja että kun EU ottaa käyttöön jotain, vaikka GDPR, eikö niin? Niin se Mutti. leviää. Niin se leviää, Bryssyä ja sitten siitä tulee niinku maailmanlaajuinen standardi, että kaikilla on tämmöinen GDPR-sääntelyt ja muut vastaavat, ja tähänhän niinku EU vahvasti uskoi. Mm -hmm. Mutta viime aikoinahan on jonkun verran alettu miettimään sitä, että ollaanko me vain niinku tavallaan regulaattori, joka reguloi niinku EU-sisäistä, mutta muut porskuttaa riippumatta pelisäännöistä. Mm. Ja kasvu tapahtuukin suuntautuu ihan muualle kuin EU-puolella EU olevia yrityksiä. Niin. Niin eikö se totuus mene vähän välillä, että kyllä niin kuin joitain GDPR-käytäntöjä on. On, on totta, mutta GDPR vaan on yksi esimerkki, että tavallaan niin kuin EU ja komissiolla oli hyvin vahva usko siihen, kyllä. että tällä niin digirekuloinnilla niin sanotusti pystytään laittamaan, niin kuin, että EU määrittelee ne maailman digitalisaation tavallaan kyllä. reunapaalut ja seinät, missä siinä liikutaan kyllä. Tämä on pirmin jälkeen, jos kuulla sinulta tuo näkemys, siis, että sä otit tuon puheeksi. Ei, ei tullut mielenkiä tässä jaksossa puheeksi, mutta kiva, että otit. Pitäisikö meidän kiertää yrityskaupat? <laughs> ei, ei meidän yrityskauppoja pidä kiertää, mutta niitä, niitä pitäisi niinku valvoa, niin meillähän on kilpailu, jos ne taittelee sitä kilpailua. Niin, niin, you niin can be antitrust. Niin, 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 koska nyt on, niin kuin se se ja se on tosissaan, niin kuin, ei, ole Suomi, ei todellakaan ole vain suomispesifiä asia, hmm. vaan, vaan niin kuin laajemminkin. Et, et, eikä sitä ole varmaan niin ymmärretty sitä tavallaan dynamiikkaa ja sitä, mihin, mihin se voi johtaa. Että, tarkoitan tätä niin kuin globaaleihin lähes monopoliasemaan oleviin yrityksiin, joita on vaikea haastaa, se, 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 oleellista on, että ei tule sitä kiertokulkua. Hmm. Se, että joku haastaa sen ja sitten se jossain kohtaa se on entinen tähti että se tulee yhä vaikeammaksi, että sitä ei ole ehkä niin tajuttu, että tavallaan sitä, et on ajatellut niitä markkinaosuuksia, sitä niinku vanhaa maailmaa mm. tai Vanha on vanha, vanha väärä sanotaan, että sanotaan perinteistä maailmaa, että on markkinaosuuksia ja sitten ajateltu, että markkinaosuudet eivät ehkä muutu kovin nopeasti mm. ja sitten se on ollut kriteeri sille, että meneekö joku niin yrityskauppavalvonnan piiriin vai ko, eikö mene. Nyt Kyllä. meillä on siis aloja, jotka sit voi kasvaa niin kuin erittäin nopeasti tai yrityksiä, jotka voi kasvaa erittäin nopeasti mm -hmm. näin niin kuin periaatteessa niin. ja sitten jos se ostetaan ne lupaavimmat kilpailijat veke sieltä ennen kuin mennään sen niin kuin rajan yli niin sitten ei niitä tule sieltä, koska ne tulevat osaksi sitä äh, hallitsevan lähes, lähes monopoliasemassa olevaa Niin vähän sama eikö Amazonhan myös levisi sillä, että myy tuotteita tappiolla niin pitkälle, että kilpailijat ja tukaisut, niin ja sitten alettiin myymään hmm, sillä hinnalla, mikä oikeasti tuottaa rahaa. Niin, jos... kirjakaupasta. <laughs> niin, eikö niin ja. jos sulla on riittävät syvät taskut, sä voit tehdä sen. Ja nyt kun ne taskut on todella syvät näillä isoimmilla firmoilla. Mm. Ja ne siis on, niin, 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 on, on niin summia, mitä ei, ei niin ihmisäly oikein niin pystyy ymmärtämään, niin se on entistä suurempi se riski, että se, sillä niin kuin kent, kestää kantti ottaa sitä tappiota, mm. kunnes ne kuolee veke, tai sitten ne yksinkertaisesti ostetaan veke. Myydään ensin semmoisella hinnalla, että niillä alkaa mennä huonosti, ja sitten sen jälkeen on, ehkä voi niin kun, rupea kiinnostamaan niitä sen hetkisiä omistajia myymään se yritys sille, mm. sille joka teki tämmöistä niin Mutta jotta ei mennä niin liian Joo, Amerikka ei. kriittiseksi <laughs> tässä ja tavallaan kun noita toimijoita pääosin niin kuin kumminkin, mihin me viitataan nyt ja osa kokee okay, kiinalaisia, niin pitää muistaa, että esimerkiksi palveluviennistä, jos mietitään niin kuin meidän IT-vientiä, tätä korkean arvon lisävientiä, niin EU on meidän tuo tärkein markkina-alue, mikä on eniten kasvanut viime aikoina, on Pohjois-Amerikka. Mm. Se on tuonut meille niin kuin tuo paljon hyvää, että me ollaan saatu sitä päätä auki, että kun me tiedetään, mitä meidän Venäjän kaupalle tapahtui jälleen kerran niin kuin aikanaan neuvostoliiton romahdettua, me oltiin ihan syvässä lamassa ja nyt me otettiin pieni hitti, koska me ei oltu niin riippuvaisia siitä, mutta tavallaan se, missä me, me voidaan kilpailla ja meillä niin kuin oikeasti on mahdollisuuksia löytää niitä omia itseämme. vaikka. Mm niin tota, liittyy sitten kumminkin näihin niin kuin kehittyneisiin markkinoihin ja, markkinoihin ja kehittyneisiin maihin paljon, länsimaisiin jenkkeihin, EU-sisällä myöskin, niin mm. potentiaalia kyllä niin kuin varmasti löytyy siinä, jos me vaan niin ostaa löytää sitä. Ja okei, se voi johtaa joissain tilanteissa yrityskauppoihin, ja sitten se johtaa ja no can do, mutta sitten toivottavasti syntyy jotain muuta. Mm. Yleensä me tehtiin tässä... Se viime vuonna niin myöskin sellainen tutkimus, missä me katsottiin, että mitä tapahtuu yrityskaupan jälkeen. Niin palvelu, se keskityttiin palvelualan yrityksiä ja ostettuihin palvelualan yrityksiin ja katsotaan, että mitä keskimäärin, kun siinä oli aineistona satoja tai tuhansia yrityksiä, niin se kertoo keskimääräisen vaikutuksen. Että mitä yleensä tapahtuu yrityskaupan jälkeen? Kun on aika helppo keksiä esimerkkejä semmoisesta tilanteesta, missä joku yritys ostetaan, joku ulkomainen yritys ostaa se ja se lähtee hirveäseen kasvuun sen jälkeen. Sitten voi laittaa esimerkiksi päinvastaisesta, missä se lopetetaan se toiminta. Ja sitten sit, erityisesti nämä jälkimmäiset ehkä nyt sitten on johtanut siihen keskusteluun, että myydäänkö me yrityksiä liian helpolla. Ja me tehtiin mm -hmm. tuossa tämmöinen palvelualaa koskeva, koskeva analyysi, ja siinä se lopputulema oli että itse keskimäärin, se myöhäisempi kehitys sen yrityskaupan jälkeen on siinä yrityksessä ihan samanlaista kuin se olisi niin kuin muillakin vastaavilla yrityksillä. Että keskimäärin ei niin valtaisaa eroa. Ero. Mm, niin, niin. Et, okay. et, keskimäärin ei, ei, ei juuri, juuri näe eroja, mutta sitten tosissaan näitä yksittäistapauksia tietenkin mm. molempiin suuntiin. Kyllä. Vitsi, miten kiinnostava jakso. Vielä viimeinen kysymys teille molemmille. Suomen palveluviennin ja niin Hyvät ja huonot puolet realistisesti. Go. No, ja, hyvät puolet kasvaa, palveluvienti kasvaa nopeasti. Ehkä huono puoli se, että se on tosissaan keskittyneempää. Kuin, että, että siinä olisi, ja se voi ehkä nähdä, nähdä niin kuin mahdollisuutena. nyt se IT-ala, IT-palvelut on siellä niin erittäin suuressa roolissa, mutta en, en, löydä niin kuin perusteita, että miksei myöskin siellä muilta palvelu- tai muissa palveluissa voisi kasvua löytyä. Ja varmasti niin, ei sille hmm. No, aika helppo kompata, olisin sanonut saman tien, että niin kuin siinä on potentiaali, eikö niin? Jos maailmankaupassa palvelut, palvelujen kauppa kasvaa nopeammin kuin tavaroiden kauppa, niin siinä on potentiaalia. Sitten on vaan kysymys, että miten me päästään siihen paremmin kiinni, ja sitten että sitä kautta, jos me päästään siihen paremmin kiinni, meidän elinkeinon rakenne pikkasen monipuolistuu, toivottavasti, sitten me ollaan vähemmän suhdanneherkkiä, ja, ja myöskin sitten, kun, tässä aikaisemmin puhuttiin sit palveluiden, palveluviennin arvonlisästä, että se on kuitenkin keskimäärin korkeampaa kuin meidän tavaraviennin arvonlisä, niin tavallaan meidän hyvinvointi kasvaa ja sitä kautta toivottavasti sitten meillä kaikilla olisi parempi olla, eikö niin? Kyllä. Yep. Kyllä. Anteeksi, että nauran mutta se oli hyvin, sa äh, koska sama mieltä, olisihan se hyvä, jos se olisi. Jos talous olisi... voi hyvin, niin tota, Eikö niin, jos yritykset menestyy, on se sitten kotimaassa tai maailmalla, niin yleensä lähtökohtaisesti suurimmalla osalla, ainakin suurimmalla osalla, jolle kaikilla suomalaisilla ole keskimäärin parempi. Jep. Kiitos Jyrki ja kiitos Tatu hyvästä jaksosta. Oli kiva jutella teidän kanssa. Kiitos. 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 Oli hyvä kiva. keskustelu. Kiitos. Ja kiitos siellä kun katselitte ja kuuntelitte. Nähdään ensi jaksossa. Muistakaa tilata, kommentoida ja tykätä. Moi.